Pölyttäjien matka. Aavikolta olivat kasvit kuolleet ja maan pölyttäjä asukkaat kaipasivat janoisena kukkien mettä. Chance. Hemuli Öttiäinen. Helmi. Foxy. Perho ja Poikaset. Ei kasveja missään. Ja no. Pelkkä hiekkaa. Eikä vettäkään missään. Tällä välin maapallon toisella puolella kukat kaipasivat pölyttäjiä levittäytyäkseen ympäri maata. I am boy. Löydä pölyttäjät ja tuonne tänne. Kukat tarvitsevat heitä? All right. Voit käyttää rakettiani. Coming quickly. Odottakaa meitä! Ouch! Oh my god! Mikä tämä paikka on? Kukkia! What the peep? No.